Meidän Coffee Master Kaija Paltenmaa kertoo meille, mistä kahvin paahtamisessa on kyse. Ensiksi vihreät kahvipavut laitetaan paahtimeen ja kuumennetaan. Aluksi pavut kuivuvat ja muuttuvat kellertäviksi. Nämä vihreät pavut on kovia ja maistuu heinältä, ei ollenkaan hyviä. Pavun proteiinit ja sokerit paahtamisen aikana muodostaa ne aromit ja muodostaa kahville hyvän maun. Ihan niin kuin paistat kotona lihaa pannulla, niin siihen lihan pintaan muodostuu herkulliset aromit. Sen lisäksi paahtamisen aikana pavun öljyt muodostaa kaasuja, joiden ansiosta se papu laajenee ja rupeaa tietyssä pisteessä kuulumaan poksahduksia, ihan niin kuin popcornit poksahtelisi tuolla meidän paahtorummussa. Lopuksi pavut jäähdytetään nopeasti, jotta se paahtoprosessi pysähtyy. Vaaleapaahtoiset kahvit ovat tyypillisesti raikkaita ja halpokkaita, kuten marjat ja hedelmät. Tummapaahtoisen kahvin maut on yleensä täyteläisempiä ja voimakkaampia, usein suklaan ja pähkinän makuja ja usein pikkasen karvaampia kuin vaaleapaahtoiset kahvit. Valitsetko sinä mieluummin tumman vai vaalean paahdon?